Järvi lyö ja tuulettaa. Nyt on mukava riemuita. Suomen mestaruus Jauhojärvelle. Sen uskaltaa jo luvata. Loistava hiihto. Ja Kusti Kittilä tulee 135. Hyvä hiihto tänään. Käyttänyt 38-40 sekuntia. Mutta kyllä päällimmäisenä täytyy tuosta tuloslistasta Matti nostaa voittaja Sami Jauhojärvi, koska ero maailmanmestari Matti Heikkiseen 43 sekuntia. Jauhojärvi on tuossa. Miesjoukkuetta ja 12 naisjoukkuetta hiihtää sitten finaalissa. Ja tuo tauonmita seuranta on myöskin siinä. Ja tosiaan tämän jälkeen on sitten tuolla ohjelmalla palaa, kun palkintojakotilaisuus ja Kuopiksen kanssa samalla istumalla tässä aamussa. Hyvä, täällä oli. Oliko niin kuin koti olisi tullut? No ihan niin kuin koti olisi tullut, mutta melkein. Mitäs nyt sitten, minkälainen keli ensinnäkin oli ja minkälainen tuo oli nousujohteisen näköistä tuo sun hiihtäminen? Se oli tasaisen jaksavaa se hiihtäminen tänä päivänä. Latu oli äärimmäisen stressaava hiihtäjä, että välillä suksi meni itään ja välillä länteen ja välillä eteenpäinkin. Et se oli vähän nulju. Mutta toisaalta tämmöisissä olosuhteissa me olen parhaimmillaan teknisesti taitavana hiihtäjänä. Paikko sanoi, että tämä on semmoinen puuduttava rata, minkä mielestä sun mielestä? Kyllä tuo minusta on enemmänkin rynkyttävä rata kuin puuduttava rata. Palveleeko tämä nyt sitten Lahti MM? No kaikkihan nyt palvelee. Jokainen harjoitus palvelee Lahti MM. Henkisesti palvelee ihan hyvin. Toki olisi kahden kierroksen jälkeen voinut olla 15 sekuntia Matin etupuolella eikä perässä. Se olisi palvelu vielä paremmin henkistä kanttia, mutta se, että tasainen jaksavuus oli siellä tänään ja ihan hyvää iskuakin paikoittain, niin kaikki on vielä mahdollista. Mitäs nyt sitten tästä eteenpäin? Lähdet leirille ja otepään ja sitten Lahteen? Juuri näin. Maanantaina suuntailen korkealle tuonne Italian Livignoon ja sieltä sitten Otepään kautta pari päivää. Todennäköisesti olen kotona ennen kuin siirryn kisakylhään sitten ja alkaa se viimeinen lattaus kohti mahdollisia MM-startteja. Joukkuettahan ei ole vielä valittu. Sitä jäädään jännityksellä odottamaan, mutta hei, kiitos tästä päivästä ja onnittelut vielä kerran. Kiitoksia ja kiitos yleisölle. Sitä oli mukavasti laun varassakin kannustamassa ja huutamassa. Onnea Sami!